mutta kokeillaanko ihan vaan vaihtelun vuoksi liittoutuneen. Oho. Ei pakko ole. No vain, mennään vaan. Kaikki eksperteiksi vai yksi haari? Meillä on niin surkeasti... Vittu, kyllä me vedetään eksperteillä, saata. Mä en muista ja... yhtään, mitä jenkeä pelataan. En minäkään. Mä mietin just, että otanko mä britin, mutta kun Pekka ottaa britin, niin mä en oota mata jenkiä. Miten vittu tätä pelataan? Ei vittu, missä? Miten tätä? Mä olin lähes ihan eri suuntaan. ensin täytyy tehdä luutnantti, että saa yhden auton. Ai niin, sulla on se. Me ei tarvitse niitä tehdä. Ei vittu, eikö nää osaa tehdä slittejä? Ei jumalauta, ei. Ei muuten vittu osaa, voi. Nää ei osaa tehdä slittejä, voi paska. Mut ne osaa tehdä niitä... Defensive possession. Niin. Ja niistä saa 50 kälejä. Ihan sama, mut vittu, nää ei osaa tehdä slittejä. Tehdään nyt tätä saatana kukkaruukkuun sit vittu tänne kauheen rajan. No pakko se ihmiset, ja nyt toi KK suolaa mut aivan muusiks tohon. Se on nyt noitten lankereitten varassa. A few moments later. Nää on ihan paskoja nää pasot. Se tuli niin tunteella. No nää on aivan anuksesta. Ai! Mitä sä sait niskaan? Ei vittu, granaatteja! No sinne meni vittu, koko ryhmä. Sinne meni. Oi vittu, nää tulee apua! Mä otin läskiini! Vittu, no, se tuli... No se huo. Se tuli vittu ihan sarjatulena noita vittu granaatteja. No niin, tuli, huomasin. Mä saan nyt ehkä ton pisteen meille ja saan kaivettua tähän slittejä, niin näin ei helvetti. Oi, vittu, kaksi ryhmää meni sen siljään. Vittu, tappakaa ne Whitecross-holderit! Eliten panttereita. Onks sillä jo semmosiakin siellä? On, kaksi kappaletta. Onks sulla 17 naulanen siellä jossain? Ei. Koitan alkaa vääntäytyä tänne jonkinnäköisiin asemiin, mutta mä hylkään nää vitun paskanestit niinku heti ensimmäisenä. Oh hell no! Ei vittu, mä katson yhtään omalle puolelleni, voi saatana! Ne ajoi läpi! Nyt sieltä tuli myöskin... Heerin... Ei jumala, apua saatana! Ne pelotti koko ryhmän siihen. Jumala, tää granaatti tuli on ihan tolta. Joo, ihan käsittämätön, mitä nää latoo täältä. Sori, mun on pakko lähteä tästä. Joo, kyllä mä sen tiedän. En kuule yhtään ole vihane siitä. Kun ei oo varaa tehdä, et ampuu mitään tykistöä. En mä yhtään... Vittu niin idiotin idea tää oli. En mä saatana... Hei, tää mun 5-7 elos! Täs kesken! Tattanattanat vittumat! Oho, ei oo enää. Pärjää, muista se. Mullakin tuli panteri, niin mulla tuli vittu, panteri. Mun ranger tapu mun oma KK-ryhmän melkein hengiltä. Vittu, että tää panteri ei tuu naarmuakaan! Mitä näillä saa? Toi sun tykki ampuu sitä hanuriin. Se korjaa sitä nopeemmin kuin mitä tuhota. Ja putki kääntyy, voi vittu. Finish him! Se siitä ryhmästä. Tuohon keskelle pitäis nyt jonkin sortin tulppa saada. Sieltä tuli Gesutzwagen niinku kumparen laskija. Morjes. No niin, sinne meni viimeinenkin pieni oljen korsi. Mä uhraan noin mun tyhmät rangerit, kun en niistä on mihinkään. Katsotaan kauan, kun M10 kestä on vittu sekin. Tuli ullastuvat rakennuksesta. Jumalauta, ei tässä on vittu mitään järkeä. Näin siinä, kun ei oo pelattu. Joo, ei kun ei oo pelattu näin jenkeillä, niin... Ei oo sanonut yhtään, no niin, nyt mulla kuoli kai. Mulla ei oo enää mitään. Muuta kuin tuo alhaalla poterois kolme äijä. Joo, mä hyppään Windowsiin. Ei tässä oo enää mitään. Joo,
eiköhän tää on tää on tällä tasiliteltyy vittu. Se on nää. En laita kuin normaale. Joo, kokeillaan, että päästään että vähän sisään, miten toi jenkki toimii. Itse asiassa ei mulla EAV-t muutama hassu kerta pelata. Ihan pari hassua kerta. Ja jenkillä saa tämä mennä. Mä teen nyt täältä kukkaruukkuja tänne muutama. Mä sanon niin minäkin siihen. Pakko. Jotain on pakko tehdä. Kukkaruukkuja. No vittu, sun ei sen no niitähän ne on. No nyt tuli keskellä. Niin tuli. Oho, ämmöinen! Barlit oli aika hyvä olla, kuule olemme. Joo. Se on muuten vittu mun äkkiä. AT Half-Track. Eventually. Ai, pöllinykkä. Ei saata! Kenen tykistä? Vihulais. Mihin se ampuu? Luojan kiitos tohon. Au! Ei, mikä? Suoraan sun se on vittu. Saatana vittu. Sata vitonen. Ui, Miko näin... uhraa rankeri. En uhraa. Toi kansi ottaa tuolta ihan oikeesta laidasta toi vittu veteran taktiksi. Tässäkin tekee enemmän läimä. Tai siis se on vasen laita, mutta ihan kuinka vaan. Ei kun vittu! Panteri lähti tule. Niillä! Tulee kans. Sehän tulee vittu syliin, saatan. Ai vittu kaikki. Vitun kamikatse, saatan. Ajetaan tonne basein ja vedetään hull down. Tätä mä tein Briteillä joskus. Ei Niko, tota päärakennukseen ei koske. No vittu kun Marko Pasko kaikki mun saatana jo. Mun avre on vasta tulossa. No okei, mä menen vähän sivuun. Niko... Ei se meinannut totella. No eikö sinä ammut sitä? Enkä ammu. Ei. Yhtyyks ne siihen? Yhtyy. No voi vittu. No vittu kotsyökönä saatana. Assault Vehicle Royal Engineers. Noi ampuu noi satana pasokamiehet sen kohta sökästys. Sit se ei ees osunut. Mikohan se vei aivan ylivoimassa. Paskapelien pelaajana ikinä. No siinä tuli sit keskeltä.